Niin, huomenta vaan. Tulipas nukuttua jonkun verran tässä. Joo, tiistai meni kohtalaisesti tossa ja loppuillassa tuli se Brasilia-Meksiko-peli. Sitten mä yritin katsoa jo Iltalehdestä, Iltasanomista, että mitä siitä pelistä sanotaan, mutta en oikein löytänyt sitä, että päättyykö se 0-0 vai voittiko Brasilia vai voittiko Meksiko, kun täällä ei sitä sanota. Mä en vaan löytänyt sitä, Iltalehdessä ei vielä ole sitä juttua, että kyllä mä uskon, että se varmasti oli sitten tasan 0-0 sitten, mutta ei ainakaan nyt vielä. Niin kun vielä ollut sitten mitään juttua, että ne pelasi aika pitkään 0-0 ja sitten hyökäle! Saamari, kun ne pelas pitkään 0-0, mutta sitten mulle tuli se ja nukkumatti vei voitoin ja sitten mä heräsin sen jälkeen, kun peli oli ohi ja en tiedä sen jälkeen, että päättyykö peli 0-0 vai kuka teki yhden maalin ja se oli sitten siinä se peli. Kun katsoin ihan rauhassa peliä tossa ja sitten yhtäkkiä snaps, kun sammu, kun sauna yhtyi ja se oli nukkumatti vei voiton sitten ja sitten mä heräsin siitä hetken päästä ja pistin TV:n kiinni, kun se ei enää peliä tullut kuin joku muu peli, sieltä jotain muuta peliä näytettiin siinä. Sitten mä ajattelin, että voi ryökäle, kun mä nukahdin. Ja kyllä se nukkumatti vei sitten voitoin. Ja tollasta, niin ei siinä sitten sen enempää. Ja kaljakaan ei maistunut ja kaikki meni sitten ihan lörinäksi. Ja tollasta. No. Ainoa mikä hyvä puoli siinä on sitten, että mulle jäi sitten vähän juhannukseksi jotain. Ettei juhannuksena tarvii kuivin suin olla, että sit jos näillä lopuilla, mitä mulla nyt on tossa, niin jos niillä sitten vois sitten sitä lauantaita sitten vähän vieteskellä sitten lauantaina vois ottaa sitten, jos lauantaina ottaisi sitten. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis. Niin, jos lauantaina sitten ottais oikein taas sitten tollasta. Joo, ja varmaan tässä sitten mökillekin olisi tarkoitus tässä jossain vaiheessa lähteä ja tällaista. Ja kyllä se tästä. Ei tossa. En mä vetäisi kun sen. Se mäyräkoiran naamariin, että 12 olutta vaan naamariin ja se oli siinä ja sit sen jälkeen tulee nukkumatti, niin eikä tullu, onneksi ei tullut krapulaa, kun mä peitin sitä krapulaa tuolla namien syönnillä ja niillä pähkinöiden syönnillä, niin ei tulisi krapulaa, niin ei tullut sitten krapulaa, kun pystyi peittää sitä krapulaa vähän niillä ja sitten illalla vielä veli juustoa ja salatin kastiketta naamariin tuossa muutamat siivut, niin ei tullut sitä krapulaa, niin ei tässä sen ihmeempää tässä, niin katsellaan taas, miten tää päivä lähtee tästä. Käyntiin. Wow. Ja kattokaas tänne. Sitten ottakaas hetki, niin. No niin, katsellaan taas tänne ikkunasta. Mitä ikkuna näyttää? Näyttää tän näköiseltä nyt. Mitä hemmettiä? Telineet on puudettu. Eikä oo sitten sitä pressuakaan enää. Ei ole pressuakaan enää. Telineet on purettu. Tohon on nyt tullut toi. Tonne on tullut toi putki tonne nurkkaan. Se ei nyt tästä näy, mutta näkyy se vähän. Siinä on se sadevesiputki. Tossa on nyt toi tohon noin. Että tohon saa pyykin kuivaksi. Ja tänne kohta pääsee varmaan parvekkeellekin käveleen kohta. En tiedä koska, mutta jossain vaiheessa tulee helmi parveke, kun päästään kattoon parvekkeelle ja nähdään tää, että kuinka upea tää on tää parveke nyt. Tää on ihan 5/5. Noin. Sen näköinen se on nyt sitten, että siinä on nyt se että päästään pyykit kuivattaa ja tuulettaa vaatteita ja sun muuta. Niin oon odottanut jo innolla, että pääsen tohon parvekkeelle. Kyllä, sen näköistä. Joo, nyt sitä näkee jo
uloskin näkee katsoa sitten, ettei tarvi aina tietää, että sataako vai eikö sadakko enää mitään, eikä pystyy paremmin sitten tuulettuun, kun ei pressu ole siinä edessä, niin se vaikka pikkuikkuna lavaakin, niin se tuulettaisi vähän paremmin ja sitten saadaan parvekekki auki tuossa jossain vaiheessa. Ei mulla muuta kuin kaikille, että hyvää pikkulauantaita vaan, eli tuossa on 1-2 päivää, kun alkaa kolkuttelee juhannus, ja lauantainahan se on jo ovel, tai juhannus tulee, että perjantaina se kolkuttelee, ja sitten lauantaina se on jo tullut se juhannus sitten, että tällaista, niin ei mitään muuta kuin viettäkää oikein rauhallista loppuviikkoa, 2 päivää, ja sitten viettäkää oikein hyvä juhannus ja tollasta, ja jos veneilette juhannuksena, niin ei sitten lotrata viinan kanssa, kun menette veneileen. Ei mulla sen kummempaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.